Huomenta. Se on 29.5. 7 astetta on lämmintä. Viimeinen kouluviikko alkaa. Sit sua ottaa vähän rennommin. Vaan siinä nyt jotakin. Jotakin pientä aina, mutta. Kuitenkin ei ihan joka aamu tarvitse lähteä. Aika paljon hommaakin tuossa nyt on tiedossa kesäksi, että vanhaan navettaan aloitettiin projekti, tai en minä sitä itse tee, ei mulla riitä ammattitaito. Mut muutetaan se autotalliksi, missä voi ottaa pientä aina askarellakin. Mutta tässä on nyt vuosi tulloo ensi viikolla niinku tuota maalla asumista, niin vähän ajatuksia siitä niin tuota kaiken kaikkiaan niin minun mielestä plussan puolella ollaan, että jos ajattelee, niin tuo oma rauha on tuolla, ei häirihe liikenteen melut eikä mitkään muutkaan kirkonkylän äänet. Joskin ei ne nyt hirveästi häirinyt kirkollakaan, kun niihin oli tottunut. En tiedä, miten olisi sitten nykyään. Ja. No, se on kotipaikka mulle sillä lailla, että tuota, se on mulle kyllä sillä lailla tuttua tuolla oleminen, mitä siellä on aikaa viettänyt ja ollut. Että sinänsähän en ole siellä virallisesti päivääkään asunut kun tuota, ennen tätä muuttoa. Mutta se on kuitenkin semmoinen paikka, että kun siellä on koko ikänsä kaikki vapaa-ajat ollut ja ollut siellä ensimmäiset mopot ja ensimmäiset autot ja kaikki tämmöiset, niin kyllä se enemmän kotipaikka on kuin yksikään asunto kirkonkylällä. Niin ei sen puoleen mitään niin kuin järkyttäviä kulttuurisokkeja tullut. No, mitähän mä nyt sitten keksisin miinukseksi, kun kyllähän joka asiassa aina jotakin huonovakki on. No, sanotaan ehkä, että kun tuota talvella, kun tulee töistä, niin muutaman kerran oli sillä lailla, että ei niinku kehtois eikä viihtis. Mutta kun on pakko, niin ensimmäisenä ottaa tuota tulet uuniin ja sitten niin lähtee lumitöihin. Mutta nekin nyt meni siinä sitten, eihän niissä käynyt kuin vuo teki, niin ei se niinku kertaakaan varsinaisesti vitu. No, kun se vanha talo ja sieltä on aikanaan purettu kellarista se suihkusysteemi pois, että siellä ei ole enää niin kuin sisällä pesumahdollisuuksia, niin
joskus oli se ulkosauna sillä lailla talvella, että ei kyllä millään jaksaisi kehata vihjää lähteä sinne. Ei sekään nyt varsinainen ongelma ollut. No se on enemmän opettelukysymys se, että ei aina niinku riitä. Kauppatavarat ja yhtä maitopurkkia ei viiti lähteä hakemaan. Mut se on opettelukysymys ollut enemmän, että aina kun lähtee, niin pitäis kahtoo jääkaappiin ja kahtoo mitä puuttuu. Tai mikä on vähissä. Pikkuhiljaa siihenkin on opittu. Työmatka on jotkut sanonut, että se nyt pitenee. No se ei ole mulle ollut minkäänlainen ongelma. Oikeastaan päinvastoin. Sitä jotenkin niinku herää paljon paremmin ja tässä autolla ajaessa kun ajaa tän 18 kilometriä. Niin se on päinvastoin ollut ihan mukavaa, että on vähän tuota työmatkaa. Kyllä se autokin tykkää siitä, että sillä vähän pitempi pätkä ajetaan kuin se pari kilometriä. Ja. Mut ei mulla niinku oikeastaan kaiken kaikkiaan, niin en ole kyllä katunut tuota ratkaisua, mikä tuli tehtyä. Ja omassa rauhassa asua olla ja sua touhuilla pihan hommia. Ja tietysti niistä lumitöistä voi sanoa, että eihän siinäkään nyt ole silloin, kun töistä tulee ja on pimmeitä ja näin, niin kun tekee vaan sen pakollisen pyyhkäisy siihen, että pääsee kulkemaan ja sitten aina vapaa-päivinä tehdä sen sitten tarkemmin. Mutta semmoista. Kaiken kaikkiaan ne plusson puolella ollaan, kaikkea tähän nyt ei kyllä voi osaa huomioidakaan. Mitä tuota tuossa nyt on plussia ja se on semmoista vapaata olemista tuolla. Mut katsotaan tuossa kesän mittaa tai varmaan tässä jo lähiviikkojen mittaa, niin vähän tuota navettahomman edistymistä. Ja tuossa tuli reilu viikko sitten tehtyä yksi hankinta. Ja täytyy se tuossa jossain vaiheessa näyttää. Että mikä tuota sieltä tuli. Niin. Katsotaan, josko tuossa kesälläkin saisi vähän motivaatiota sitten aikaiseksi tehdä vähän enemmän videoita kuin viime kesänä. Mut se on vaan edelleen se taivaan tosi, että jos jotakin niinku tekee ja tällä kalustolla millä minä kuvaan, niin se vie aikaa aika paljon se kuvaaminen. Siihen voi niinku, jos jotakin hommaa tekee, niin saa niinku helposti lisättyä sen puolet siihen lisää aikaa, kun sitä
Mut. Katellaan tuossa joo se lähipäivinä ainakin se hankinta, mikä tuli tehtyä, ja sitten tuota navetta hommaa pikkuhiljaa. Aina silloin tällöin vähän kuvata, että en mä silloin, kun sinne remonttimies on tekemässä, niin kuvaile sen enempää. Mutta näin, minä saavun kohta kirkonkylälle tästä ja kysymään Mersulta, että lähdetäänkö myö töihin. Ei muuta kuin mukavaa viikkoa kaikille. Se on moro.